jatketaan vaunuprojektin parissa. Nyt on viikonreissu Kuusamossa tullut tehtyä lasten kanssa ja viikkotöitä tässä välissä sitten viikoksi Käsivarren erämaa-alueelle tai jonnekin vastaavaan Kalahan. Ja seuraavana tehtävänä olisi rakentaa tähän vaunuun vapaputki. Ja yksi tai kaksi vapaputkia, mihinkä saa vaunun ulkopuolelle vavat suojahan. Ja mulla on periaatteessa olemassa niinku perhovavuus ja näistä löytyy, niin on tietysti olemassa omat vapaputket, mutta noi ei ole tietysti kovin säänkestäviä, enkä mä haluan niitä tuohon vaunuun kiinteästi laittaa kiinni. Ja välis perhovapojen lisäksi kuljetetaan virvelivapoja ynnä muuta. Ja tiedä, onko siinä vapaputkella oikeastaan mitään merkitystä sinänsä siihen asiaan, mutta tuopahan se ainakin näköä tähän vaunuun. Se, mistä tänään tehdään vapaputki, niin on metrinen viemäriputki. Tällainen maksaa 7-7 euroa kappale. Siihen tarvitaan tulppa. Tästä tehdään kansi. Tehdään vähän erilainen, miten me on normaalisti vapaputket tehnyt. Sitten me tarvitaan siihen kiinnikkeitä kaksi kappaletta, millä se saadaan vaunun kylkeen, mihinkä se sitten ikinä laitetaankaan kiinni. Sitten yksi tulppalevy. Tuon sortin tulppa, sitä vähän leikellään lopuus. Sitten me tarvitaan siihen yksi pieni sarana ja lukitin salapa. Tämä maksaa kaikkeastaan ehkä, olisiko 6, 3, 4, 15 euroa ehkä kaikkeastaan se tulee maksamaan. Ja tehdään siitä. Kokeillaan. Tehdään tämä koko projekti nyt pihatiloissa, kun täällä on niin kiva keli, eikä mennä sisälle tekemään ollenkaan. Eli aloitetaan sillä, että meidän ideana olisi, tuo korkkihan tulee normaalisti tuonne putken toiseen päähän, mutta mun ideana on laittaa se korkki tulpaksi, mikä toimii saranalla, ja siihen tulee lukitussalapa. Ja ensin kiinnitetään sarana, otetaan pieni sarana mieluummin, jotain ruostumatonta tai kuparia tai vastaavaa. Ja mä podaan tuohon reijät ja laitan sen popniitillä kiinni tuohon putkeen tivihisti. No niin, sarana olisi kiinni. Joku sanoo tietysti, että ei tule kestämään. Trust me, on tehnyt näitä monta, tulee kestämään. Se toimii hyvin. Tästä ei tule vesitiivistä tästä vapoputkesta, mutta ei tarkoituskaan. Sen tarkoitus vaan suojata vapoja. Nyt sitten seuraavaksi laitetaan kiinnityshaat. Elikkä ne tulee kiinni toiselle puolelle ja ne pannahan nää pultilla kiinni. Jatketaan siitä. No niin, se olisi siinä. Melkein jopa meni suoraan. Ei haittaa. Onneksi tällä ei ammuta. Elikkä idea, se toimii tällä lailla nyt ja siinä on lukitus. Ja tarkoituksella pikkusen väliäksi tuo sauma, että pääsee ilman kiertämään, jos vavat on pitkään siellä putkeessa, mutta en tiedä, onko sillä käynyt mitään merkitystä. Paras vaihtoehto olisi sahata tasaiseksi nämä molemmat reunat tästä putkesta, että nämä on nyt viistetty, mutta mulla on tuon näiden kymppijalkaisten vapojen kanssa, niin senttiäkään ei saa vapoputki lyhentyä, muuten ei mahdu tuonne putkiin sisälle, niin mä en voi sitä nyt ottaa, mutta joka tekee, jolla on vaikka ysijalkaisia vapoja tai lyhkäisempiä, niin kannattaa sahata nämä viisteet pois, niin se istuu paremmin toi korkki kiinni siihen. Ja nämä nyt ennen maalausta, kun maalataan, niin lyhennetään vielä nuo pulttien päät sieltä. Eli seuraavaksi muokataan sitten tuosta pohjatulpasta tuon putken päähän tulppa. Se on ylileviä tuohon verrattuna, eli sitä pitää vähän sahata ja muokata siitä pois, eli piirretään tänne reunat ja mennään vannesahalla sahaamaan sieltä ylimääräisesti pois. Hyvä, eli nyt on piirretty siihen viiva, mistä sahataan poikki. Normaalisti olisi voinut käyttää tämmöistä samanlaista tulppaa, mitä tuolla toisessa päässä on, mutta mulla nyt ei sattunut olemaan niitä täällä verstaalla yhtään, mulla ei ollut kuin näitä tulppia, niin mä tein sen tästä. Eli tuo tulppa sahataan vannesahalla. Otetaan siitä ylimääräiset pois ja istutetaan se lopputulppa takaisin siihen putken päähän.
Nyt tuli muutoksia matkaan. Vannessahan kanssa pitää olla sitten aina varovainen. Mä joudun nyt lähteä käymään autolla sairaalassa. Ei kun se sormi jäi. Sormi pitää hakea. Hyvällä kädellä on nyt vähän vaikea. Otetaan nyt tuo mukahan kuitenkin vielä. Pitääkö mun laittaa tää jonkun kylmähän? Voi vit. Hähähähähä. Pikku kevennys tähän väliin. Se oli ketsuppia. Okei, jatketaan lavaputken kanssa. No niin, siinä olisi nyt sitten kaksi putkia. Toinen on maaleissa. Ja toinen ei vielä maaleissa. En tiedä maalaankokaan. Näyttää hyvältä ihan harmaanakin. Toisen mä vedin tommoseen mustaa maalia päälle vähän. Tämmösen musta harmaa kamo teemalla, niin kuin tässä kaikki muukin tässä vaunus on. Ne pitäisi keksiä nyt mihin ne laitetaan kiinni. Jotenkin mä näkisin ne tossa vaunun takaosas pystys. Suurin piirtein noilla paikkeilla missä ne on. Katolle mä en niitä voi laittaa. Sinne tuloo kajakki ja ynnä muuta aina. Sinne ei pysty. Vaunun keulalla olisi kaikista herkullisin paikka. Mutta kun siinä kulkoo pyörät ynnä muu, niin ei sekään toimi. Mutta nyt pitäisi päättää, että laitetaanko ne pystyyn vai vaakaan vai mitenkään. Ei tiedä. Enkä laita vielä edes kiinni. Katsotaan seuraavalla videolla, mihinkä mä oon ne saanut laitettua kiinni ja millä lailla. Mutta tommoset vapaputket yksinkertaiset. Ne suojaa nyt vaan kuljetuksen aikana vapoja, niitten ei ole tarkoitus olla mitään vesitiiviitä eikä mitään, mutta että vavat saa, tai kalasta tulles, saa vavat laittaa putkihinsa. Ihan mitä vaan. Voihan sinne lyödä vaikka naamioverkon sisälle tai jotain muuta, mitä ikinä keksii, tai pressutarppia tai vastaavaa. Mutta jos joku kauhistuu tosta mun pikkusormiaksidentti leikistä, niin pyydän anteeksi. Mulla oli ainakin hauskaa, toivottavasti myös teillä. Ja jos tykkäätte mun videosta, niin laittakaa yläpeukkua ja mä tykkään niistä tosi kovaa. Vielä enemmän mä tykkään tietysti, jos joku tilaa kanavan edelleenkin. Ne on mulle tärkeitä juttuja. Nyt mun pitää keksiä ehtoolla näillä kiinnikkeillä laittaa kiinni noin vapaputket jollakin lailla. Mutta mä mietin sitä pitää suunnitella. Mä tarvitsen apukäsiä ja mä oon yksin kotona nyt, niin ei pysty vielä oikein kunnolla suunnittelemaan. Mutta hei, tilaa mun kanava. Oli kiva, kun katsot. Hei, porei!